Terveiset täältä Liikuntakeskus Voiton tiloista. Remontti on kovasti käynnissä ja mulla on ilo olla tässä Keycraftin toimitusjohtajan Jyrkin kanssa. Mulla on muutama kysymys Jyrkille Artisline laitesarjasta. Ja ensimmäinen kysymys kuuluu, että miksi Artisline on niin erikoinen ja hyvä laitesarja? No Artislinehan on varsin mielenkiintoinen tuotesarjana. Se on ensimmäinen kerta, kun Technogym tuo markkinoille kokonaisen laiteuudistuksen. Artiksessa on yli 30 painopakkalaitetta ja kardiolaitetta, ja ne kaikki tuodaan markkinoille yhdellä kertaa. Ja Suomessahan tämä julkistus tapahtuu nyt tämän vuoden maaliskuussa, eli te pääsette käyttämään aivan uutukaisia laitteita. Jos me ajatellaan Artista yleensä ottaen, niin siinä esimerkiksi muotoilu on aivan omaa luokkaansa. Siinä se italialaisuus pääsee kyllä ihan omaan elementtiinsä. Ne on kauniita. Jos kuntosalilaitteista voidaan sanoa, että se on kaunis, niin Artiksesta voi sanoa. Toinen asia sitten on ehkä tämmöinen teknologinen puoli. Jos ajatellaan, niin sähän olet aina Technogymin laitteita voinut ohjata My Wellness-kiillä, My Wellness-avaimella. Ja sitä voidaan totta kai tehdä myös Artiksen kanssa. Mutta se mikä siinä on uniikkia, nyt sä voit ohjata sitä sun kännykällä. Jos sulla on älypuhelin, sä voit näyttää sitä sun älypuhelinta sille laitteelle, jonka jälkeen se tunnistaa sut ja kertoo sitten painopakkalaitteissa, että montako toistoa sun pitää tehdä ja mitä painoja sulla pitää olla. Jos sä oot juoksumatolla, niin se kertoo sitten, että mitä sun pitää juosta ja millä nopeudella. Eli se käytön helppous on jotain ihan omaa luokkaansa. Sitten ehkä semmoinen mua lähellä oleva asia on näiden laitteiden vihreys. Jos me puhutaan meidän kardiolaitteista, Artis-kardiolaitteista, niin ne tuottaa energiaa. Eli se energia, mitä siitä syntyy, kun sä juokset tai treenaat, niin se saadaan otettua talteen ja palautettua sitten takaisin sähköverkkoon tälle kuntosalille. Eli kaikki tämä saadaan toimimaan sillä energialla, mitä nämä Artiksen laitteet tuottaa käyttäjien toimesta. Olisiko teoriassa mahdollista esimerkiksi kerätä tätä energiaa talteen ja jotenkin saada se hyvän tekeväisyyteen se tuotto? Aivan loistava idea. Joo, totta kai. Hei, tehdään niin, että ruvetaan mittaamaan sitä, että kuinka paljon energiaa teidän asiakkaat tuottaa. Ja sen jälkeen te voitte tehdä sitten siitä osana hyvän tekeväisyyteen ja lahjoituksen sitä sähkön määrästä, mitä saadaan talteen ja mitä saadaan kerättyä. Ihan upea juttu. Suosittelen, kannatan. Kiitos Jyrki.